Mitä? Mä haluan tavata sen. Jos sä et menossa jonnekin, niin saatat mut mukaan. Niin avoimuus on tietysti hyvän suhteen niin lähtökohta ja tavallaan tunnusmerkki. Ja avoimuus saattaa tietysti tuoda kriisiä, varsinkin jos toinen kertoo, että hei, kun minä näin semmoisen aivan ihanan miehen tai naisen ja minä ihastuin ihan korvia myöten, niin toinen todennäköisesti niin kun ei tykkää siitä. Se saattaa hirmustua siitä. Ja sitten sitä joudutaan käsittelemään ja sitten katsotaan, että ainakin se toinen haluaa, että se pannaan rajat sille, että no kuule sen kanssa et nyt lähde sille lavinvaellukselle, jos olet kerran niin siihen niin hirveästi ihastunut, ainakaan kahdestaan. Eli sitä kautta voidaan niin kuin turvata, kun tiedetään, missä mennään parisuhteessa. Mutta jos avoimuus puuttuu, niin kumpikaan ei oikeastaan tiedä, että missä koko parisuhteessa mennäänkään. Tässä on Janita, Maria. Hei. Jokainen joutuu itse miettimään, että minkä verran on semmoisia asioita, jotka haluaa ikään kuin pitää omassa mielessään ja minkä verran haluaa jakaa. Mutta sitten jos aloitetaan tämä kolmiotilannetta, olennaista on tietysti se, että jos alkaa jakaa enemmän sen jonnekin toisen ihmisen kanssa kuin mitä oman kumppanin kanssa, niin se on sulkee tavallaan sen parisuhteen ystävyyden ja avaa ikkunaa sinne toiseen päin. Ja silloin se on parisuhteen kannalta niin uhkatekijä.